Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Talousministerien kokous ei löytänyt ratkaisua eurokriisiin. Nuorten muotoilijoiden on hankala löytää valmistajia tuotteilleen. Ajankohtaiset ja vakavat aiheet ovat tulleet viihteen rinnalle sarjakuviin. Sotkamon Jymy voitti Suomen mestaruuden pesäpallossa. Sää on huomenna poutaista ja paikoin aurinkoistakin. Nuorilla muotoilijoilla on vaikeuksia löytää valmistajia tuotteilleen. Suunnittelijoita valmistuu paljon, mutta yhteistyön aloittaminen yritysten kanssa on haastavaa. Habitaari-sisustusmessujen yhteydessä järjestettiin 3. kerran kilpailu, jossa nuorten suunnittelijoiden töitä markkinoitiin yrityksille. Aalto-yliopistosta valmistuneen Jakob Schenkin sohva muuntautuu moneksi. Schenk suunnitteli sohvan valmiiksi Protoshop-kilpailua varten. I think it's a good platform of showing products and relatively easy way, like as every designer can just apply with his or her products. Protoshop-kilpailu järjestettiin nyt 3. kerran Habitaare-sisustusmessuilla. Tänä vuonna messuille pääsi 11 prototyyppiä. Tapahtuman idea on auttaa nuoria suunnittelijoita löytämään valmistajia tuotteilleen. Nuoret huonekalusuunnittelijat kamppailevat valmistajien löytämisen kanssa. Heillä ei ole usein valmiina suhdeverkostoa tai markkinointiväyliä. Tuotteen valmistaminen itse voi olla liian kallista ja riskialtista. Että tavallaan ostajia on, ideoita on, mutta sitten se väli puuttuu siitä, että kuka ne valmistaa. Renvallin mielestä nuoria suunnittelijoita ei osata hyödyntää. Yrityksiltä kaivattaisiinkin enemmän rohkeutta. Mä en usko, että tekijöissä ja ideoissa on vikaa, mutta tavallaan että se, että löytää oikean yrityksen ja se, että ne yritykset rohkaisee, että ne lähtisivät tekemään jotain vähän erilaista, koska nämä ei ole ehkä ihan helpoimmasta päästä nämä tuotteet, että nämä on tämmöisiä ehkä vähän niin kuin uudenlaisia. Protoshopin kautta tuotantoon on päässyt 4-5 tuotetta 2 vuodessa. Tässä on uutta se, että mahdollistaa tämmöiset valopaneelit, joita voi saumattomasti jatkaa tilassa. Riina Eek osallistui työparinsa kanssa kilpailuun uudella valaistusratkaisulla. Eekin mielestä tapahtumasta on ollut hyötyä jo nyt. Tämä on ollut meille tosi iso just tämä Habitaaren saama palaute, että miten me lähdetäänkö eteenpäin ja millä volyymilla ja miten lähdetään toimimaan, mutta lähdetään kehittämään varmaan itse tätä tuotetta eteenpäin.